Pulonen oli työläinen Nokian paperitehtaalla, käännepaperiosastolla. 10 vuotta hän uurasti papereita öljysi, joihin hedelmät hehkuvat, käärittiin turvaan lialta. Esko Pulonen oli työläinen Nokian paperitehtaalla, käännepaperiosastolla. Palkka juoksi laiskasti, mutta juoksi kumminkin, sillä hän eleli aavistamatta, mikä odotti. Esko Pulonen oli työläinen tehtaan myrkkyjen seassa, jotka ei herroja rasita. Vuoden aikana 2 kertaa lääkäri Pulosen tarkasti, viimeksi syyskuussa tutkittiin, täysin terveeksi todettiin. Esko Pulonen oli työläinen tehtaan myrkkyjen seassa, jotka ei herroja rasita. Marraskuussa Pulonen mennytkään ei tehtaaseen, vaan joutui sairasvuoteeseen ja joulukuussa kuoli. Esko Pulonen oli työläinen tehtaan myrkkyjen seassa, jotka ei herroja rasita. Maksaja aivot kasassa, munuaiset hajalla, luuydin myös oli vialla, tämä työstään palkkana. Esko Pulonen oli työläinen toisen miehen tehtaassa, tehtaan myrkylle alttiina. Esko Pulonen oli työläinen, hän on yksi monista, hän ei ole ainoa.